No niin, ja tässä on sit se romuauto numero 2. Tai miten nyt sen tulkitte numero 2. Tämmösen ison kuusen vieressä. Näin. Siinä tuli otettua kuva siitä. Vittujen kevää! Se sijoittee tommosessa paikkaassa romuauto numero 2. En muista tuo auton mallia, mutta tossa se helottaa tuolla. Tommosessa hyvin loivassa kurvissa. Mene säkin kotiin. Tossa noin, tossa loppeen tien varressa täällä rykin pohjassa. No niin, tässä on yksi sitten. Tääkin on tämmöisellä avoimella paikkaa oleva tämä romuauto, mutta missä päin tää on, niin katotaanpa. Ei vittujen kevää! Mennään vähän ylemmäs. Tässä jäätte ihan tien varressa tääkin. Se on itse asiassa tosta Kesselin peräntien T-risteymästä, niin kun lähtee ajan tänne vasemmalle päin tätä Loppeen tietä, niin tässä on sitten tää näin tää ensimmäinen. No voi helvetti! No mitä helvettiä? Eli siinä on eka tommonen romuauto. No niin, ja tässä on sit kolmas romuauto. Ja se on sitten tässä tämmösen kiven vieressä. Ei vittujen kevää! Ja nyt korostan sitä, että koska tää on betaa juttua, niin näitten sijainnit saattaa vielä muuttua. Tai rankomisoitua lisää, koska tätä vasta testataan. Tää sijaittee tää viimeinen romuauto näistä kolmesta, niin täällä lentokentällä. Ihan tossa noin tuo radan vieressä. Lähellä kaatopaikkaa. Sinänsä huvittaessa paikkaa, kun kaatopaikka romua tää onkin. Mut fleetari maksaa näistä. Ja tää näin tää kolmas romuauto, niin se on ton noin to iso lammen vieressä, joka on muistaakseni ihan kartallakin. No niin, ja nyt sitten kun minä katselen vähän, että missä on tää toinen romuauto, niin se on nyt tämmöisessä paikkaa. Ja tää romuauto numero 2, niin se ei ole mitenkään erityisen kaukana tosta telemastosta. Siis radiomastosta. No mitä helvettiä? Katsotaanpa. Joo, se sijoittaa ihan tossa noin tuon tien vieressä. Kannattaa muistaa, että nää romuautojen sijainnit, nää niin tulee uudestaan
tää on voima vasta sitten, kun aloittaa uuden pelin. Sitä ennen ei muutu yhtikäs miksikään. Ellei siis se toi ite koko pää pelitallennustiedosto käsin tai ota jonkun muun pelaajan tota save game tiedostoa käyttöönsä. Tai no kumminkin. Mut joo. Ei nää voi olla ihan näinkin avoimella paikkaa tätä nykyä. Nää on muu autot. Katotaan vielä se kolmas ja viimeinen tästä sarjasta numero 2. No niin, ja sitten kun minä nyt koitin uutta testipeliä, niin tää yksi romuauto, niin se on tässä näin tää telemaston vieressä, missä on ennenkin ollut. Ja tää latohan on tunnettu semmosena paikkana, missä on ollut täällä romuauto, mutta nyt täällä onkin eri romuauto. Ok. No niin, tässä on sit se kolmas ja vika romuauto. Katsotaanpa vähän. Se on nyt näin avoimella paikkaa. Tässä vähän kato, että missä päin se sijaitte. Tää kolmas romuauto on juuri tämä, mutta... Hetkone... Miten minusta tuntuu, että minä tän olisin käsitellyt jo? Eiku hetkine... Mä olen ehkä käsitellyt, mutta tässä on ollut joku muu romuauto tai sitten, ei nytten kyllä muista. No joo, sijainti on kumminkin tää, mikä näkyy tässä, eli ton tien vieressä löytämisen iloa.